Kuvittele eläväsi maassa, jota Jumalan hiljaisuus leimaa, odottamassa vuosisatoja lupausta, joka näytti koskaan toteutuvan. Mitä tekisit, jos profeetta kertoisi sinulle, että kansasi tulevaisuus riippuu yhdestä ainoasta päätöksestä? Tänään sukellamme voimalliseen kertomukseen, joka on kulkenut sukupolvelta toiselle, täynnä arvoituksia, varoituksia ja toivoa, kertomukseen Malakiasta, Vanhan testamentin viimeisestä profeetasta, hänestä joka valmisteli tietä muutokselle, joka muuttaisi maailman ikuisesti. Pysy siis mukana loppuun asti, sillä tulet huomaamaan, kuinka hänen sanansa kaikuivat yli 400 vuotta ja haastavat meitä yhä tänä päivänä. Muista myös tilata kanava, aktivoida ilmoitukset ja painaa tykkäystä, se auttaa meitä viemään nämä viestit monien muidenkin kuultaviksi. Nyt lähdetään yhdessä tutkimaan Malakian profetioiden ikuista vaikutusta ja ymmärtämään, miksi hänen äänensä on yhä niin ajankohtainen. Hiljaisuudessa, joka ympäröi uudelleen rakennettua temppeliä, jossa oli jo näkymättömiä halkeamia, koska korruptio nakersi Juudan uskon perustuksia, nuori nimeltä Malakia alkoi erottua kansan joukosta, ei suurten tekojen takia, vaan hiljaisen katseensa syvyyden vuoksi. Hän syntyi tyynenä yönä tähtikirkkaan taivaan alla, joka näytti varjelevan maata, joka oli yhä toipumassa pitkän Babylonin pakkosiirtolaisuuden jälkeen. Vaikka hänen syntymäpäivästään ei ole tarkkoja kirjallisia tietoja, monet uskovat hänen tulleen maailmaan juuri sellaisena rauhallisena yönä Juudan kukkuloilla, jolloin palaavien pakkosiirtolaisten joukko sytytti uudelleen toivon kipinän menetetyn rakentamiseksi takaisin. Uuden temppelin tuoreet kivet huokuivat vielä pölyä, joka oli sekoittunut kansan hikeen ja kyyneliin, sillä vaikka heidän varansa olivat vähäiset, he eivät pystyttäneet pelkästään muureja, vaan myös odotuksiaan yhteyden palauttamisesta Jumalaan. Malakian vanhemmat olivat yksinkertaisia, työhönsä omistautuneita ja syvästi hurskaita ihmisiä. Jo varhain poika kuunteli kovettuneiden vanhusten huulilta kertomuksia Mooseksesta, Eliasta ja niistä Herran suurista teoista, jotka kerran olivat tuoneet Israelille kunnian. Toisin kuin muut lapset, jotka juoksivat pelloilla, Malakia istui mieluummin vanhinten lähellä, ahmien jokaista sanaa Jumalan lupauksista, aivan kuin olisi varastoinut ne sydämeensä aikaa varten, jota ei vielä ymmärtänyt. Israelissa nimet kantoivat mukanaan kohtaloita, ja hänen, joka merkitsi minun sanansaattajaani, sykki voimakkaasti hänen rinnassaan, kuiskaten unia öisin ja kulkien tuulen mukana, joka hyväili viljapeltoja. Eräänä iltapäivänä, kun aurinko laski ja väritti yhä lämpimät kivet kullanhohtoisiksi, hänen isänsä, joka teroitti vanhaa työkalua, katsoi poikaansa ylpeyden täyttämällä katseella ja sanoi, että Jumalalla oli varmasti suunnitelmia hänen varalleen, vaikka he eivät vielä tienneet mitä. Malakia kätki nämä sanat sydämeensä, yrittäen omaksua ne täysin, vaikkei vielä ymmärtänyt niiden merkitystä. Vuosien kuluessa hänen erilaisuutensa kävi ilmi hänen tarkkaavaisissa hiljaisuuksissaan, siinä tavassa, jolla hän seurasi kauempaa temppelissä toimitettavia uhreja, tai kun hänen katseensa kiinnittyi kirjurien lukemiin pyhiin kirjoituksiin, aivan kuin olisi yrittänyt ratkaista niihin kätkettyjä salaisuuksia. Samaan aikaan kun nuorukainen kasvoi myös hengellisten johtajien keskuudessa rehottava turmelus. Vaikka kansa oli rakentanut uudelleen kotinsa ja temppelinsä, se näytti kantavan mukanaan moraalista uupumusta, käydessään kauppaa epäreiluilla mittayksiköillä toreilla ja kuiskien maksamattomista veloista talosta taloon. Jumalan palvonta oli monille muuttunut tyhjäksi muodollisuudeksi, ja liitot, jotka kerran olivat pyhiä, kohdeltiin nyt välinpitämättömästi. Tämän pettymyksen kyllästämän ilmapiirin keskellä Malakia alkoi tuntea oman nimensä painon. Hänen sisällään paloi hiljainen vakaumus siitä, että viesti oli vietävä eteenpäin, tehtävä, joka ylittäisi hänen omat pelkonsa ja tavoittaisi koko kansakunnan. Kun hän lopulta avasi suunsa julistaakseen sanat, jotka Jumala oli hänelle uskonut, Malakia ei vain paljastanut kansan tekopyhyyttä ja rikkomuksia, vaan sytytti uudelleen hengellisen omantunnon, joka oli jo hiipunut. Hän oli viimeinen vanhan testamentin profeetoista, ja hänen varoituksensa kaikuivat vuosisatojen ajan, kutsuen oikeudenmukaisuuteen, totuuteen ja liiton uudistamiseen Herran kanssa. Niinpä vaikka temppelin seinät loistivat auringossa, mutta sydämet pysyivät kylminä, yhden miehen ääni kohosi esiin osoittamaan, että vilpitön sanoma saattoi kulkea sukupolvien halki ja sytyttää uskon liekin uudelleen Juudassa. Oikeudenmukaisuus kasvoi Juudassa kuin rikkaruoho vehnäpeltojen keskellä, leviämässä sinne minne ei olisi pitänyt, samalla kun temppeli, joka oli rakennettu olemaan kansakunnan sykkivä sydän, oli muuttunut välinpitämättömyyden näyttämöksi. Uhrit toimitettiin huolimattomasti, tuskin lain määräyksiä noudattaen,
ja kansa suhtautui välinpitämättömästi siihen liittoon, joka kerran oli sitonut Israelin Herraan. Muinaiset lupaukset siunauksesta ja menestyksestä tuntuivat yhä kaukaisimmilta, hautautuneena epäilyksen kuiskauksiin, jotka kaikuivat kaduilla ja kodeissa. Välittääkö Jumala meistä enää? Jotkut kysyivät melkein uhmakkaasti, kun taas toiset kuiskasivat pelonsekaisesti, peläten vastausta, jota eivät halunneet kuulla. Malakia ei täysin ymmärtänyt miksi, mutta huomasi, että jokainen vältetty katse, jokainen kelpaamaton uhri ja jokainen levitetty valhe ruokki hänen rinnassaan kasvavaa tulta. Hän muisteli tarinoita, joita oli kuullut jo poikana, kun vanhimmat oliivipuiden varjossa kertoivat, kuinka Jumala kutsui tavallisia miehiä profeetoiksi ohjaamaan kansaa takaisin oikealle tielle. Olisiko hän seuraava? Ajatus ei tuonut lohtua, vaan vastuuta, joka muuttui päivä päivältä raskaammaksi. Aamut Juudassa olivat täynnä elämää, kauppiaiden ääniä, kolikoiden kilinää ja kiireisiä askelia, jotka täyttivät torin. Mutta Malakialle nämä äänet alkoivat vähitellen kuulostaa kaukaisilta, melkein epätodellisilta. Hänen sielunsa veti häntä pois siitä hälinästä paikkoihin, joissa hiljaisuus antoi kuulla sellaista, mikä ei tavallisille korville avautunut. Hän kiipesi usein kyläänsä ympäröiville kukkuloille etsiäkseen turvaa rukoukseen ja saadakseen vastauksia, jotka tuntuivat pakenevan kuin hiekka sormien välistä. Eräänä tällaisena hetkenä, laajan taivaan alla, joka oli todistanut Israelin kansan monet vaiheet, hän tunsi jotakin suurempaa. Se oli kuin kuiskaus, joka sekoittui tuuleen ja lehtien havinaan, ja siinä hetkessä kaikki muuttui. Hän ei osannut selittää, mitä tapahtui. Hänen vierellään ei kuulunut ääntä, mutta sanat painuivat hänen sisimpäänsä niin kirkkaasti, ettei niitä voinut sivuuttaa. Sinä olet sanansaattaja. Hän jäi seisomaan paikalleen katse horisonttiin kiinnittyneenä ja sydän voimakkaasti lyöden, varmana siitä, että hänen elämänsä ja Juudan elämä eivät enää koskaan olisi ennallaan. Vastuu, joka aiemmin oli tuntunut taakalta, paloi nyt kirkkaana ja tasaisena liekkinä. Jumala oli puhunut, eikä epäilyksille ollut enää sijaa. Kun Malakia laskeutui kukkuloilta, hän huomasi, että ihmisten katseet häneen tuntuivat erilaisilta, vaikka se saattoi olla vain sen uuden painon seurausta, jota hän itse kantoi. Silti hän aavisti, että jokin näkymätön kulki hänen kanssaan, ja tiesi hänen täytyvän valmistaa kansa, mutta ei vielä tiennyt, mistä alkaisi. Temppeli, papit, perheet, kaikki näytti olevan epäkunnossa, paikoiltaan siirtynyttä. Hän tarvitsisi rohkeutta, mutta ennen kaikkea ymmärrystä tajutakseen, mitä Jumala halusi juuri sille kansalle sanoa. Temppelin sisällä hiljaisuus oli lähes korvia huumaavaa sille, jolla oli tarkat korvat kuulla. Askeleiden ääni kaikui kivillä, mutta Malakia huomasi jotain muuta, kivuliaan puutteen kunnioituksesta. Hän tarkkaili kauempaa pappeja, joiden liikkeet olivat mekaanisia, vailla sitä pyhää merkitystä, jota niiden olisi pitänyt kantaa. Kaavut, joiden piti kuvastaa puhtautta, olivat kuluneita, eivät vain ajan vaan myös välinpitämättömyyden takia, jolla he hoitivat tehtävänsä. Eräällä hetkellä jokin vangitsi hänen huomionsa, uhrattavaksi tuotiin ontuva karitsa. Selvä loukkaus lakia kohtaan, mutta kukaan ei näyttänyt huomaavan, tai mikä pahempaa, välittävän. Malakia jäi seisomaan paikoilleen, seuraten jokaista liikettä, jotka paljastivat, kuinka välinpitämättömyys oli vallannut hengellisten johtajien sydämet. Lopulta hän keräsi rohkeutensa lähestyäkseen alttaria ja puhuakseen yhdelle papeista, mutta ennen kuin hän ehti avata suunsa, tämä keskeytti hänet kärsimättömällä eleellä. Tule myöhemmin, nuorukainen, meillä on kiireitä, sanottiin, katsomatta häntä edes silmiin. Malakia vetäytyy, mutta ei luopunut. Jumala oli lähettänyt hänet osoittamaan vääryyksiä, muistuttamaan noita miehiä pyhästä liitosta, jonka he olivat tehneet. Mutta kuinka häntä kuultaisiin, jos jo nekin, joiden tuli opettaa lakia, olivat sokeita totuudelle? Kun hän lähti temppelistä, hän kuuli palvelijoiden kuiskauksia, he puhuivat hylätyistä kymmenyksistä, epäonnistuneista uhreista ja jopa pyhien esineiden anastamisesta omaksi hyödyksi. Suuttumus roihahti hänen rinnassaan, mutta hän tiesi, ettei hänen tehtävänsä rajoittunut vain pappeihin. Hänen askeleensa kajahtelivat lujina kapeiden katujen kivillä hänen palatessaan kotiin, mutta hänen ajatuksensa olivat kaukana, pohtien, kuinka Juuda oli vajonnut sellaiseen välinpitämättömyyteen.
eivät ainoastaan papit laiminlyöneet Jumalan kunnioittamista, hiljainen ja petollinen apaattisuus näytti tunkeutuneen kaikkiin koteihin, turmellen kokonaisia perheitä ja tehden välttämättömäksi sen äänen, jonka Malakia vielä oppisi kohottamaan. Torien kauppiaiden joukossa se liitto, jonka Israel oli uusinut niin palavasti pakkosiirtolaisuuden jälkeen, oli nyt enää kalpea varjo siitä sitoumuksesta, joka kerran oli sytyttänyt kansan sydämet. Kun Malakia kääntyi erään kulman takaa, hän kuuli korotettuja ääniä kiivaasta sananvaihdosta, suuttunut kauppias syytti asiakasta väärien painojen käytöstä, kun taas asiakas osoitti vaakaa vihjaillen, että kauppias itse oli sitä peukaloinut. Molemmat huusivat, mutta kummallakaan ei näyttänyt olevan oikeutta puolellaan, ja tuo kohtaus, joka vangitsi Malakian tarkkaavan katseen, oli selvä kuva siitä, mitä Juudassa tapahtui. Rehellisyys oli kadonnut joka puolelta, ja kunnioitus Jumalan lakeja kohtaan oli vaihtunut hillittömään ahneuteen. Jatkaessaan kulkuaan Malakia kohtasi tien vieressä istuvan naisen, joka nyyhkytti hiljaa. Hän piteli pientä kukkaroa, jossa oli kolikoita, jotka tuskin riittäisivät siihen, mitä hän tarvitsi. Malakia tunsi tuon kurjuuden painon laskeutuvan ylleen, miettiessään, kuinka monta kertaa tuo sama nainen oli jo joutunut niiden riistämäksi, joiden olisi pitänyt auttaa häntä. Mutta rappio ei rajoittunut vain kaupankäyntiin tai heikoimpien sortamiseen. Saavuttuaan torille hän näki joukon nuorukaisia, jotka pilkkasivat avoimesti isiensä perinteitä, nauroivat uhreille ja tekivät pilaa siunauksen lupauksista. Ei tällä ole enää mitään merkitystä, sanoi yksi heistä. Jos Jumalaa oikeasti kiinnostaisi, hän olisi jo siunannut meitä. Kuristus puristi Malakian kurkkua. Noissa sanoissa, täynnä kunnioittamattomuutta ja epätoivoa, heijastui kansa, joka oli menettänyt yhteytensä Herraan. Yöt tuntuivat pidemmiltä siitä lähtien, kun hän päätti, ettei voisi enää vaieta. Hän vetäytyi pieneen tilaansa, istui nurkkaan ja tuijotti heikosti lepattavaa lampunvaloa, katsellen kuinka jokainen seinälle heijastuva varjo tuntui kertovan Israelin tarinaa, kansasta, joka oli loitonut valosta. Hänen sisällään kyti tunne, että Jumala kutsui häntä olemaan tuo valo, mutta hän kysyi itseltään, kuinka hänen sanansa voisivat olla tarpeeksi vahvoja koskettamaan niin kovettuneita sydämiä. Eräänä yönä, rukoustensa aikana, hän näki näyn, valtavan vaan, joka leijui taivaalla. Toisella puolella painoi murskaavan raskas epäoikeudenmukaisuuden, valheen ja välinpitämättömyyden taakka, toisella puolella oli pieni ja hauras kasa totuutta ja kuuliaisuutta. Sitten vaan juurelta alkoi nousta tuli, joka nielaisi painavamman puolen, ei tyhjänä tuhona, vaan puhdistuksena. Kun Malakia avasi silmänsä, hänen sydämensä oli lujempi. Hän tiesi, että hänen pitäisi kuuluttaa esiin ei vain vääryyttä, vaan myös lähestyvää tuomiota. Seuraavina päivinä hän kulki katuja päättäväisemmin askelin. Missä hän ikinä liikkui, hän näki merkkejä turmeluksesta, joka hallitsi Juudaa, miehen, jonka vaatteet olivat riekaleina armottomien velkojen takia, nälkäisiä lapsia, joita eivät huomanneet ne, jotka kantoivat koreja täynnä ruokaa, ja jopa temppelissä, missä uhreista lähtevä tuoksu, jonka olisi pitänyt olla puhdas, tuntui turmeltuneelta kunnioituksen puutteen vuoksi. Se ei tulisi olemaan helppoa. Kansa eli kuin Jumala olisi kaukana, kuin hänen lupauksensa olisivat vain pölyisiä muistoja kaukaisesta menneisyydestä. Mutta Malakia tiesi, että Herra oli pian toimimassa tavalla, jota kukaan ei voisi sivuuttaa. Jäljelle jäi vain kysymys, olisivatko he valmiita siihen, mikä oli tulossa. Eräänä aamuna, aivan temppelin ovella, päivän ensimmäiset valonsäteet maalasivat taivaan lempeisiin sävyihin, mutta Malakia tuskin huomasi auringonnousua, niin raskas oli taakka hänen harteillaan. Hän tunsi, että tuo päivä olisi käännekohta. Hänen täytyy puhua, täytyy muistuttaa pappeja heidän esi-isiensä tekemästä liitosta, joka ulottui Leevin aikaan, hänen, joka ensimmäisenä johti pyhiä toimituksia pelolla ja vavistuksella. Malakia astui temppeliin päättäväisin askelin. Hän pysyi hiljaa, ei kunnioituksesta, vaan koska siellä vallitseva hiljaisuus syntyy välinpitämättömyydestä. Jotkut papit kulkivat edestakaisin kuin palvelus olisi ollut vain yksi arjen askare muiden joukossa, toiset mutisivat keskenään asioista, joilla ei ollut mitään tekemistä Jumalan kanssa. Malakia jäi seisomaan paikalleen, tuntien kiihkon kasvavan sisällään, kunnes hänen lähestyessään alttaria uteliaat katseet alkoivat kääntyä häneen, valppaina, tietämättä vielä, että he olivat kohta kuulemassa kutsun, joka pyrki sytyttämään muinaisen liiton uudelleen.
Muistatteko liiton Leevin kanssa? Malakian kysymys kaikui temppelissä lujana, mutta tuskan sävyttämänä, kun jotkut papit vilkuilivat toisiaan hämmentyneinä ja toiset teeskentelivät, etteivät kuulleet lainkaan. Hän jatkoi kertomalla, kuinka Leevi oli vaeltanut Jumalan kanssa nuhteettomuudessa, kunnioittanut Herraa ei vain sanoillaan, vaan koko elämällään, ja siksi hänet oli valittu palvelemaan alttarin edessä. Nyt tuo sama alttari kuitenkin häpäistiin saastuneilla uhreilla ja tyhjillä sanoilla, ja Malakia kysyy, missä oli se pelko, joka kuului Jumalan nimeen. Kuiskaukset kasvoivat temppelissä, mutta hän ei väistynyt. Hän puhui suoraan turmeluksesta, joka oli ujuttautunut jopa pyhimpiin riitteihin, tehden niistä onttoja tapoja, riisuttuja alkuperäisestä tarkoituksestaan. Hän ei tyytynyt vain osoittamaan virheitä. Hän muistutti, että liitto oli olemassa tuodakseen kansalle elämää ja rauhaa, ja ettei ollut vielä myöhäistä palata sille tielle, jos vain olisivat valmiita avaamaan silmänsä ja sydämensä. Tarkkaillessaan ympärillään olevien kasvojen sulkeutuneita ja jännittyneitä ilmeitä, Malakia ymmärsi, että hänen sanomansa täytyy ulottua pappeja kauemmas, koko kansaan. Astuessaan ulos temppelistä hänet ympäröi torin äänimaisema, joka tuntui vain voimistuvan hänen kulkiessaan täysinäisten katujen halki. Voimakas mausteiden tuoksu sekoittui neuvottelujen, kiistojen ja naurun hälinään, mutta kaiken tuon meluisan arjen keskellä Malakia tunsi syvän tyhjyyden. Ihmiset jatkoivat elämäänsä kuin mikään ei olisi pielessä, kuin epärehellisyys, välinpitämättömyys ja Jumalan pelon puute olisivat yhtä tavanomaisia kuin ilma, jota he hengittivät. Siinä kaaoksen keskellä hän tiesi varmasti, että hänen täytyy julistaa jotakin, mikä rikkoisi tuon välinpitämättömyyden. Hän nousi sitten torin keskellä olevalle kivelle ja korotti äänensä kiinnittäen ohikulkijoiden huomion. Jotkut pysähtyivät uteliaina, toiset heittivät epäileviä katseita. Kuulkaa, hän huusi. Jumala lähettää sanansaattajan valmistelemaan tietä. Hän tulee Herran edellä kuin tuli, joka puhdistaa, kuin saippua, joka pesee syvimmätkin tahrat. Hänen sanansa viilsivät torin melun halki ja toivat hetken hiljaisuuden jopa kaikkein hajamielisimmille. Hän jatkoi kertoen, että tuo sanansaattaja raivaisi tien jollekin paljon suuremmalle, jollekin, mitä kansa ei vielä ymmärtänyt. Hän puhui tulesta, joka ei puhdistaisi vain hopeaa, vaan myös itse sydämet. Joku kysyy, kuka voisi kestää tuon päivän, kuka pystyisi seisomaan luhistumatta. Se hiljaisuus, joka seurasi, puhui enemmän kuin yksikään vastaus, ja moni alkoi kuiskia yrittäen arvella, voisiko tuo sanansaattaja olla joku, joka jo eli heidän keskellään. Malakia tiesi puhuvansa arvoituksin, mutta ymmärsi, että hänen täytyy kylvää nämä totuudet kansan mieleen ja sydämeen, valmistaa heidät johonkin, mikä ylitti nykyhetken. Kun väkijoukko alkoi hajaantua, joidenkin yhä mutistessa hänen sanoistaan, hän tunsi painon kasvavan sisällään. Hän tiesi, että hänen oli vielä paljon sanottavaa, hänen tehtävänsä oli kaukana päätöksestä. Juudan yöt tuntuivat kylmemmiltä, mutta hän ei huomannut kylmää, kun hän kulki hiljaisia katuja, ajatustensa pyöriessä tuulen tavoin. Niissä näyissä, jotka Jumala hänelle näytti, hän oli nähnyt voimakkaan valon nousevan horisonttiin, hajottaen kaiken pimeyden. Tuo valo ei ollut pelkkä merkki, vaan lupaus, vanhurskauden aurinko. Seuraavana aamuna hän kiipesi läheiselle kukkulalle, paikkaan, josta monet voisivat hänet nähdä ja kuulla. Ihmiset alkoivat kokoontua, vetäytyneinä hänen sanojensa voimaan ja siihen auktoriteettiin, joka hänen äänestään huokui. Malakia kohotti kätensä pyytäen hiljaisuutta ja alkoi puhua päivästä, joka oli tulossa, päivästä, jollaista ei ollut ennen nähty, jolloin vanhurskaat parantuisivat vanhurskauden auringon alla, mutta jumalattomat olisivat kuin oljet, jotka tuli nielisi. Väkijoukossa kulki hiljainen humina, jotkut nostivat katseensa taivaalle, melkein odottaen auringon ilmestyvän heti, toiset kurtistivat otsaansa ymmärtämättä täysin. Malakia ei pysähtynyt. Hän maalasi kuvan tulevaisuudesta, jossa ne, jotka pelkäsivät Herran nimeä, hyppelisivät kuin kahleista vapautetut vasikat, täynnä iloa, näky joka sai monet hymyilemään, mutta myös karmimaan niiden ihoa, jotka tiesivät, etteivät olleet valmiita. Muistakaa, hän sanoi, Herra pitää lupauksensa. Mutta kuka teistä on valmis siihen päivään? Hänen äänensä kantautui laakson yli, tavoitti hämmentyneitä, pelokkaita, toiveikkaita kasvoja.
Sitten hän katsoi horisonttiin, missä aurinko alkoi kadota vuorten taakse, hiljaiseen näytelmään, joka tuntui toistavan taivaalla sitä, mikä paloi hänen sydämessään. Ratkaisun hetki leijui Juudan yllä, tilasen välillä, mitä oli ollut ja mitä oli vielä tapahtuva. Malakia tiesi, että aika oli käymässä vähiin, mutta hänen äänensä täytyy kaikua vielä kerran. Hän kokosi kansan uudelleen ja puhui voimakkaammin kuin koskaan aiemmin. Muistakaa Mooseksen laki, hän sanoi, muistakaa ne käskyt, jotka Herra antoi koko Israelille. Hänen sanansa olivat yhtä aikaa varoitus ja vetoomus, sillä kansa, joka oli yhä kauempana Jumalasta, tarvitsi profeetan palauttamaan katkenneet siteet, profeetan, joka saisi isät kääntymään lastensa puoleen ja lapset isiensä puoleen, sillä jos niin ei tapahtuisi, maa kohtaisi kirouksen, joka tekisi siitä aution. Se hiljaisuus, joka valtasi torin noiden sanojen jälkeen, oli tiheä, aivan kuin jokainen olisi kantanut harteillaan valinnan painoa. Malakia tiesi, että nuo olisivat hänen viimeiset sanansa kansalle, mutta hän ymmärsi myös, ettei se tarina, jota hän oli ollut mukana rakentamassa, ollut vielä päättynyt. Hän poistui paikalta hitaasti, samalla kun niiden lupausten täyttymys, joita hän oli julistanut, alkoi lähestyä. Seuraavat päivät hänen viimeisen sanomansa jälkeen olivat täynnä tarkkailua ja pohdintaa. Perheet kokoontuivat talojensa eteen, kauppiaat puhuivat markkinoilla hillitymmin, papit temppelissä osoittivat uudenlaista huomiota. Kaikki näyttivät puntaroivan, miten vastaisivat saamaansa kutsuun. Sisimmässään Malakia kuitenkin tunsi, ettei useimmat vielä olleet valmiita. Ajan kuluessa muistot Malakiasta alkoivat muuttua kansan keskuudessa kuiskatuiksi legendoiksi. Jotkut sanoivat hänen nousseen vuorille ja kadonneen, kuten Elia, jonka tuuli vei jälkiä jättämättä. Toiset uskoivat hänen pysyneen hiljaa heidän joukossaan, tarkkaillen, odottaen oikeaa hetkeä puhua uudelleen. Se hiljaisuus, joka seurasi hänen lähtöään, oli enemmän kuin hänen äänensä poissaolo. Se oli odotuksen aikaa, väli, jossa profeetan sanat jatkoivat kaikua niiden sydämissä, jotka kaikesta huolimatta yhä etsivät totuutta. 4 vuosisadan ajan Juuda eli Malakian varoitusten ja lupausten varjossa. Vanhurskauden aurinko, sanansaattaja, puhdistava tuli, kaikki nämä kuvat pysyivät elävinä, silloinkin kun näytti siltä, että Jumala oli kaukana. Tänä aikana maa joutui peräkkäisten hallitsijoiden alaisuuteen, ensin persialaisten, sitten Aleksanterin kreikkalaisten ja myöhemmin Seleukidien, kunnes roomalaiset asettivat ikeensä heidän ylleen. Silti profeetan sanat jatkoivat kiertämistään, säilytettyinä kääröissä ja välitettyinä synagogien kokoontumisissa, ylläpitäen odotusta jumalallisesta väliintulosta, joka palauttaisi kaiken ennalleen. Malakia oli jättänyt jälkeensä enemmän kuin varoituksia. Hän oli jättänyt kansalle muistutuksen liiton merkityksestä Jumalan kanssa, pyhän pelosta ja oikeudenmukaisuuden harjoittamisesta. Hänen sanomansa jäivät pysyväksi kutsuksi itsetutkisteluun. Mitä he oikein toivat Herralle? Olivatko heidän sydämensä puhtaat? Oliko heidän palvontansa vilpitöntä? Olivatko he valoina sen pimeyden keskellä, joka levisi maailmaan? Näyttämällä tulevaisuuden, jossa Jumala uudistaisi uskon ja oikeuden kansansa sydämissä, Malakia raivasi tien jollekin, mikä muuttaisi ei vain Juudaa, vaan koko ihmiskuntaa. Hänen tarinansa jäi ikuiseksi kehotukseksi pohtia, toimia ja uudistua hengellisesti, odottamaan hetkeä, jolloin luvattu sanansaattaja ilmestyisi valmistelemaan tietä hänelle, joka tulisi palauttamaan kaiken ennalleen. Jos olet päässyt tänne asti, olet jo huomannut, kuinka Malakian sanoma ulottuu kauas hänen omaa aikaansa pidemmälle, kulkien vuosisatojen halki muistuttamaan meitä liittojemme kunnioittamisen, oikeuden etsimisen ja sydämiemme kääntämisen tärkeydestä Jumalan puoleen. Olkoon tämä kertomus meille innoitus pohtia omaa elämäämme ja valintojamme. Ja jos pidit tästä videosta, älä unohda painaa tykkäystä, tilata kanavaa ja aktivoida kellonkuvaa, jotta et jää paitsi yhdestäkään tulevista sisällöistämme. Jaa tämä myös jonkun kanssa, joka tarvitsee kuulla tämän sanoman tänään. Siunatkoon Jumala elämääsi voimallisesti ja nähdään seuraavassa videossa. Rauhaa ja armoa.